Moikka! Moro! Tultiin Pyhäluoston kansallispuistoon ja nyt ollaan luostolla. Täältä kuljetaan 4 yön reitti, semmoinen 40 kilsaa Pyhätunturille. Tässä on paljon Topille kiivettävää, mennään ylös alas. Kiivetään tässä nyt ensin Luostotunturin huipulle, katsellaan siellä vähän maisemia ja mennään uudestaan alas ja sitten mennään suolle yöksi. Nyt sitten lähdetään nousee tonne taakse. Tervetuloa mukaan. Hyvin vetää jalat hapoille. Topilla ei ehkä, mutta meillä ihmisillä kyllä. Keli muuttukin yhtäkkiä vähän tämmöiseksi ikäväksi vettä vihmoa. No pakko kyllä myöntää, että on täällä vähän aavemaisen näköistä, kun ei montaa 10 metriä eteensä näe. Tuolla alhaalla nyt näkyy suota. Sinne mennään ensimmäiseksi yöksi. Täällä Ukkoluoston pohjoispäässä on tämmönen maisematupa. Käydään vähän kurkkaa. Siinä on komea muurahaispesä. Oh. Mä ensin luulin, että se on hylätty ja vanha, mutta kyllä siellä noita asuu vielä. Se on ihan sun pituinen. Niinpä. Eli tommonen 135 senttiä. Saavuttiin juuri tää Pyhänlatvan laavulle ja pakko myöntää, että onhan tää ihan kivalla paikalla, että tuossa suoraan edessä aukeaa tommonen suo ja aurinko laskee sinne suon toiselle puolelle. Nyt sitten pistetään pikkasen tulta ja tehdään iltapalaa ja mennään pikkuhiljaa nukkumaan. Huomenna noustaan sitten 6 aikaa aamulla ylös, sillä huomiseksi koko päiväksi on luvattu aika kovaa rankkasadetta. Se alkaa joskus vähän ennen puolta päivää sitten koveneen, niin ehditään sitten pahimman sateen alta pois. Sähän syöt melkein mun sormet. Tässä vielä viimeisiä makkaroita paistellaan ja sitten mennään nukkumaan. Ei muuta kuin hyvää yötä. Yötä. Huomenta. Meidän piti herätä 6, koska oli luvassa sateita sitten loppupäivällä ja piti ehtiä niiden sateiden alta pois seuraavaan paikkaan. Mutta 6 kun kello soi, niin tarkistettiin säätiedotus ja sateet onkin peruttu, niin nukuttiin sitten vielä muutama tunti. Nyt tässä syödään aamupalat ja lähdetään seuraavaa leiripaikkaa kohti. Yritätkö sä kertoa, että nyt olisi jo nälkä? Siellä sitä ruokaa olisi. Odota.
Laitetaan Topille sadehaalari päälle, siellä on varmikko niin märkää, vaikka ei sataiskaan. Että kivempi mennä sitten telttaan, kun koira on suunnilleen kuiva. Täällä. Hyvä, tee vaan rikasta. Hyvä. Piti ottaa vettä tuosta vedenottopaikasta, mutta ei taidetakaan ottaa. Siinä on aika paljon öljyä ja jotain ruskeata levää. Niin se vaan alkoi sitten vähän satelemaan justiinsa, kun lähdettiin liikkeelle, mutta tänään ei ole montaa kilometriä, että ehkä semmoinen 6-7. Tuossa on matkalla semmoinen joku kahvila ja ametistikaivos, niin käydään vähän siinä kattelemassa. Siinä on puussa aika paljon naavaa ja todella pitkää onkin, lähemmäs semmoista 30 senttiä. Naavahan kasvaa vain 2 milliä vuodessa. Siitä voi hyvin arvailla, että kuinka vanhaa tuo on. Saavuttiin tähän Lampivaaran kahvilalle ja otettiin mitäs muutakaan kuin hirveeläjä munkkeja ja limpparia. Ja pidetään tässä semmoinen hyvä tauko ja jatketaan sitten vielä muutama kilometri tonne seuraavaan yöpaikkaan. Tultiin hetki sitten tähän Pyhälammelle. Pistettiin tulet pystyyn, vähän kuivatellaan siinä tavaroita ja luulen, että Topi viettää taas tän illan tässä makuupussissa loikoilleen. Se on ehkä kaikkeensa antanut tuolla. 5 tuntia taas tehtiin tuota matkaa tuossa välissä. Elääkö se vielä? Siinä ja siinä. En ole ihan varma, aika lötkönä on. Se on kaikkeensa antanut tuonne poluille taas tänään. Väsyttääkö Topi? No niin. Kyllä se alkoikin kulkea täällä. Oli tuossa pakko laittaa äkkiä teltta pystyyn. Alkoi niin hirveä show tuossa laavulla, kun siihen tuli edestä ja takaa koiria yhtäkkiä siihen laavulle, niin siinä alkoi kauhea konsertti. Oli sitten pakko tulla tähän telttaan vaan sitten porukalla. Mutta ei kai siinä, niin hyvää yötä. Huomenta. Nukuttiin pitkään ja herättiin tämmöiseen sateiseen aamuun tuolla saderopiseen teltan kattoon. Ajateltiin, että lepäillään nyt tässä teltassa sen aikaa, kun toi sade lakkaa, kun tuossa iltapäivälle luvattu sitten parempaa säätä. Tuolla on tuolla Peterin makuupussissa tommonen miesten röllöosasto. Topi nauttii tästä sateisesta aamusta. Lähdetään sitten iltapäivällä liikkeelle tuonne Huttulomaa kohti. Onneksi ainakin sääennusteiden mukaan huominen ja maanantai olisi semmoisia kohtuu aurinkoisia päiviä, niin silloin pitäisi olla myöskin reissun komeimmat maisemat ja paikat, niin toivotaan parasta. Topi, tää pitäisi pakata. No ei se mitään, pakataan Topi sinne säkkiin kanssa. Joo, vähän on ahdastavaa. Kuule, tiedätkö mitä? Hops. No. Ei kun takaisin. Ei tuu mitään. Nyt se käänsi mulle selän, että sen ei tarvi huomata, että me ollaan pakkaamassa.
Kello alkaa tässä pikkuhiljaa olla puolen päivän ja ollaan maattu pitkä tovi tuossa teltassa pitelemässä sadetta. Nyt pikkuhiljaa laitetaan tässä kamat kasaan ja lähdetään sitten tonne Huttulomaa kohti. Tässä on semmoinen 90 kilometriä ehkä matkaa, aika suoraa polkua. Vähän noustaan tuosta semmoisen pienten tuntureiden yli. Nyt on teltta niin märkä, että otettiin toi sisäteltta erikseen, pakattiin se eri pussiin, niin se säilyy kuivana. Seuraavaksi on pikkusen matkaa tämmöistä pitkosritilää, niin pitää topi kantaa. Onneksi päästiin justiinsa tuolta leiristä liikkeelle, on nimittäin ihan älyttömästi väkeä ja hullu määrä koiria. Tuolla on nyt varmaan 5 koiraa tuolla Pyhälamme laavulla ja hirveä konsertti. Kello on tässä kohta 2, niin pidetään tässä polun varressa pieni lounastauko. Käydään sinne. Vielä jalat sinne. Sinne. Käy vaan sinne. Alkoi pitkästä aikaa aurinkokin tässä paistelemaan, niin kylläpä tuntuu hyvältä. Oikein lämmittää. Tästä on semmonen vajaa 7 kilometriä tonne Huttulomaan. Tuolla vähän matkan päässä on poroja ja Peter meni niitä kuvaamaan. Topi haluaisi myös mennä mukaan sinne. Ei malttaisi odottaa täällä. Päästiin just perille tähän Huttuloman leiripaikkaan, eli nyt sitten teltta pystyy ja syödään ja jos jaksetaan valvoa, niin kurkitaan vähän, että tuleeko vielä revontuli. Otetaan tässä sitten iltapalaan. Saa ottaa. Topi himoitsee mun makkaroita. Reissu on mennyt kyllä ihan mukavasti. Tähän mennessä paras on ollut se suokierros. Ja se yö siellä, tai yö ja aamu siellä suolla se. Joo. Se oli hieno se maisema, miten siitä laavulta aukesi se iso suo. Sekin just se, kun siellä ei ollut ketään muita. Nimenomaan. Tässä reitillä on ollut ihan hirveästi porukkaa ja paljon muita koiria, mitkä on tietysti aiheuttanut vähän hässäkkää. Ei muuta hässäkkää kuin vähän ääntä. Niin. Huomenna sitten on hienoja maisemia, kun noustaan taas vähän tuonne tunturiin ja Karhujuomalampeen kohti sitten. Joo, ja kyllä mä odotan niitä viimeisenkin päivän maisemia. Joo, siellä sitten reissun parhaat on. Niin. Ei kai siinä, niin juodaan tässä kaakaat loppuun ja sitten pikkuhiljaa nukkumaan. Kello on tässä itse asiassa kohta jo 11:30, niin ei muuta kuin hyvää yötä. Yötä. Huomenta vaan täältä Huttulomasta. Täällä on tämmönen aika pilvinen sää. Otan tässä vähän tästä kaivosta aamupalavesiä ja Hanna purkaa tuolla telttaa. Ja mä menen tuohon tulistelukotaan laittaa vähän tulta pystyyn ja
vettä kiehumaan, niin saadaan lämpöä ja aamupalaa sitten. Foreka vähän lupailee meille sadetta tälle päivälle, mutta Ilmatieteen laitos ei ole luvannut sadetta ollenkaan. Se on nyt jää sitten arvotukseksi, että rupeeko tässä satelemaan vai ei. Käyhän peremmälle. Kiitos, kiitos. Ei. Se on mun. Täällä toki omat. Hyvä. Eilinen säätiedotus näytti hyvää säätä tälle päivälle, mutta niin vaan saatiin sadetta tänäänkin. Ja pidettiin tuossa äsken pari tuntia sadetta tuolla Huttuloman kodassa ja nyt sitten päästiin liikkeelle. Tämän päivän etapin päämääränä on Karhujuomalammen leiripaikka. Tässä on nyt ensin pitkä nousu Peurakerolle. Ihan ei mennä sinne huipulle asti, mutta nousua silti riittää. Pakkohan se on myöntää, että kyllä tähän Peurakurulle kannattaa joskus tulla käymään. Tää on semmonen pieni pisto vaan tuosta reitiltä. On kyllä jylhä ja komea kuru. Topia kovasti kiinnostelee noi porot. Pitääkin meihin aika hyvää etäisyyttä varmaan Topin takia. Tästä on enää 1,7 kilometriä tuohon Karhujuomalammelle, niin jätettiin tähän rinkat nyt ja lähdetään nouseen tonne ylös. Siellä on Noitatunturi. Se on vähän yli 500 metriä korkea, niin käydään vähän kurkkimasta. Näkeekö sieltä mitään? Täällä sitä nyt ollaan Noitatunturin huipulla. Ihan hirveä tuuli on kyllä kylmä. Kattellaan tässä vähän aikaa ja sitten pikapuolin alas. Ei mene montaa tuntia, kun alkaa aurinkokin laskemaan. Sen verran on laakea nyppylä, ettei täällä oikein mitään kummosempia maisemia näe. Vähän alkaa tässä satelemaan taas. Ei kai siinä, lähdetään pikkuhiljaa alaspäin sitä Karhujuomalampea kohti. Tässä Noitatunturin pohjoispuolella on tämmönen ihan hieno kuru, niin käydään sitä vähän kattelemassa tossa ja sitten jatketaan. Sateisen etapin jälkeen päästiin tänne Karhujuomalammen leiripaikkaan. Oli mukava pätkä, oli paljon maisemia ja nyt on taas Topilla 1 tunturi lisää huiputettuna. Hyvin se taas tuolla viimassa ja sateessa kipitti pitkin rakkakivikoita.
teltta saatiin pystyyn. Silloin ihan hyvä paikka tuolla mäennyppylän päällä. Ja nyt sitten kuivatellaan kamoja tässä ja otetaan iltapalaa. Ja käydään aika aikaisin nukkumaan, kun on tarkoitus sitten huomenna myöskin herätä aikaisin. Että ehditään katsella niitä hienoja viimeisen päivän maisemia sitten ihan kunnolla. Ei ole. Ihan rauhassa vaan. Jatka nukkumista. Huomenta. Herättiin kelloon tosi aikaisin ja se tarkoittaa, että ulkona on ihan sairaan kylmä, muutama aste vaan lämmintä. Topi ei nämä aikaiset aamuherätykset ihan hirveästi nappaile. Täällä se nukkuu niin kuin mitään ei tapahtuisi, vaikka kaikki kamat on jo pakattu muut paitsi nämä Topin tavarat. Mennään vielä tuonne nuotiolle tekemään sitten aamupalaa ja vähän lämmittelemään ja siitä sitten kohti tämän kansallispuiston parhaita nähtävyyksiä. Muina aamuina on ollut pilvistä ja sateista, mutta nyt on kirkas aamu, eli lupaa ihan hyvää niiden hyvien maisemien kannalta. Tästä se sitten lähtee reissun viimeinen etappi. Eli ollaan nyt tuossa. Sitten lähdetään tätä rajoitusaluetta pitkin. Tässä on iso kuru ja tässä on hienot vesiputoukset ja kaikki, niin käydään vähän kurkkimassa niitä maisemia. Tässä on tämmönen syvä rotko tuolla pohjalla, on tommonen joku vanha kuivunut suolampi. Hienot värit siinä. On kyllä hyvä, että tässä portaissa on noin koirille tarkoitetut laudat, niin Topinkin on helppo mennä tässä. Muuten se pitäisi kantaa aika pitkän matkaa tässä ritillä portaissa. Toi putous on tällä hetkellä aika pieni, että varmaan kuivan kesän jäljiltä. Kyllähän tämä iso kuru on edelleenkin ihan hieno paikka, että täällä on pari kertaa tullut aikaisemmin käytyä. Nyt sitten tuossa on yksi semmoinen nuotiopaikka, niin piipahdetaan vielä siinä ja sitten jatketaan pikkuhiljaa tuonne luontokeskukselle. Aika paljon rahaa tuolla lammikon pohjalla, että pitäisiköhän Suhanna sukeltaa, että saadaan tämä Lapin matkan budjetti kuntoon tässä. Etkö se ollut sä, joka tykkää noista kylmistä vesistä? Niin, no. Vai sukeltaa, olisiko Topi meille vähän? Laitetaan Topi hommiin. Mitä sanot, Topi? Meni hiljaiseksi. Hiljaiseksi vetää. Topi, täällä. Täällä. Hei tuolta. Tänne. Tuolta. Siitä. Tähän. Niin se vaan rupeaa olemaan tämäkin ruskareissu taputeltu ja aika paljon väkeä on ollut liikenteessä, mikä on tietysti pikkainen häiriötekijä ollut tässä, mutta sen ymmärtää, kun on ruskakausi, niin
Ruskakausi on hieno paikka. Mutta toi voisi toi Isokuru olla jo niin maagisen hieno kesäyönä. Kyllä, Yöttömän yön valossa yksin. kyllä. Tai kaksin. Tai kolmiksin. Niinpä. Topillakin selvästi oli hieno reissu. Tykkäs bongata poroja, tykkäs kulkea. Tykkäs elää telttaelämää. Hop. Ja reissussa tietysti saa enemmän namejakin. Mm-hmm. Ja makkaraa. Kyllä, sitä piisaa. Laita hän yläpeukkua, jos tykkäsit. Tilaa kanava. Ja sitten nähdään taas seuraavalla reissulla. Moikka! Moro!